Tervetuloa uuden videon pariin. Rami täällä, teidän tämänpäiväinen juontajanne taas jälleen kerran. Ja tosiaan niin alkoi lunta satamaan ihan mukavasti ja sitä alkaa olla täälläkin jo semmonen nilikkalumet verran. Eli kymmenisen senttiä, niin kohta päässään kelekkailuhommiin, mikä on mahtavaa. Ja ajattelin tässä käydä sitten läpi vähän tuota kelekkavarusteista, mitä mie käytän ja mitä mulla on yleensä aina päällä, kun mie ajan. Niin. No nyt mulla on päällä tämmönen Jetwearin Cruiseri jaketti. Tämä on semmonen vapaa-ajan takki tai sitten kovalle pakkasella semmoinen välikerrasto. Tätä me käytetään silloin, kun on jotakin 20 pakkasta yli, niin pysyy lämpimänä. Niin, katsotaanpa sitten, mitä mulla on täällä alla aluskerrastona. No niin, eli tämä mulla on täällä alla, tämmönen Jetwearin koko kerrastohaalari. Tämä on tosi hyvä, kun tämä on yksiosainen, niin ei pääse selkä ollenkaan menneen paljaksi. Tämä on tämmönen hyvä tekninen asu, niin pysyy kuivana vaikka vähän hikkailee. Koirakin voisi olla hiljaa välissä, kun mitä sä koetan selostaa, mutta ei se ole onni. Tosiaan, tämä mulla on aina alla, kun mä ajan. Tässä pysyy aina kuivana ja lämpimänä. Ja, tässä on tämmönen hieno erikoisominaisuus tällä takapuolella, että aukeaa tuo perspuoli. Että saapi käydä paskalla, jos tulee kauhean hätä, niin ei tarvitse riisua kaikkia vaatteita pois. Mutta sitten pistääpä vähän tuota vaatetta tähän päälle lisää, ettei tähän paleluta. Niin. Mulla on tässä seuraavaksi päällä on suojat, eli tulee polovisojat. Niin, nämä on Scottin tämmöset softsellit. Eli tämä kuori on, tai tämä on tämmöistä pehmeää. Ja sitten kun siihen tulee isku, niin se pitäisi se jotenkin suojata. Niin se on hauskoja teknisiä termejä, mitä ei tiedä itse, mutta me otan kaikki tuotteet sitten tuohon alas, niin sieltä löytyy linkit. Ja sitten katsotaan rintapanssari. Ja näin se menee kätevästi päälle. Tässähän alkaa niin näyttää sitten siltä jo, että tässä tulee kerros pukeutumista, kun on ensin alukerrasto, sitten on tämä suojapaita, mikä lämmittää mukavasti. Tässä on tämmöiset kans pehmeät 3DF, nämä suojat, niin ne ei silleen ahista kovin pahasti. Samalla viettää lämpimänä. Tämä on Leatin joku 3DF, joku Air-juttu tai joku. Tätä minä en ole itse asiassa käyttänyt vielä kelekkailussa kertaakaan. Tämä on ollut mulla pyöräilykäytössä. Ja me heitin minun vanha EVS-suojapaja, missä oli semmoset muoviset kovat. Sen pois tuossa. Niin. Nyt kokeillaan sitten tää talvi tämmöisellä. Ja kyllä me uskon, että tää toimii aivan yhtä hyvin. Ja tässä on sitten selkäpanssarikin. Tässä ei ole munuaisvyötä ollenkaan. Mä oon joskus kokeillut munuaisvyötä, mutta se tuntuu, että se ahistaa niin kauheasti sitä ajoa tuolla metikössä. Niin kokeillaan sitten. Hyvin on peretty tähänkin asti, niin kokeillaanpa sitten, jos ei sattuisi mitään. Sitten meillä olisi tähän päätykerrastoa päälle, niin laitetaanpa sitten kengät ja housut jalkaan. No niin, nyt alkaa jo tarkenemaankin, kun kengät jalansa ja housut. Nämä housut on hyvät, että niin nämä menee tänne korkealle, niin ei pääse lumi menemään mistään. Ja muutenkin housuista tykkää enemmän kuin haalareista. Ainakin nyt on ollut käytössä, niin housut saa ajettua ylemmäs, niin pääsee paremmin liikkumaan. Sitten kenkinä toimii Jetwearin metodi. On tosi lämpimä. Ja nämä on kyllä kolmannet jo kengät. Niistä irtoaa pohjat, mutta katsotaan, jos nämä kestäisi nyt vähän aikaa kuitenkin. Tän talven. Nämä housut on Jetwearin, olikohan ne tiimi vai Endurance-sarjaa, kuorihousut. Ja sitten mulla on se kuoritakkikin myös. Elikkä nämä on niin kuin hyvät tuulensuojat ja veen kestävyys. Ja on mukava liikkua keviä. Ja sitten kun on tarpeeksi kerrosta alla, niin pysyy lämpimänäkin. Sitten katsotaan, minkälainen se on se takki. Nyt alkaa jo tuntuu ihan niin, että tässä jo hypättäisiin kenenkään selkään saakeli. Alkaa olla niin mukavaa olona tässä. Tosiaan niin, tämmönen siisti Jetwearin takki taas. Tämä on saman sarjan kuin housut. Tässä vahvistetut on tältä puolelle. Ja mitäs tässä muuta on? Tuo alaosa on vähän tuollainen pitkä. Se pysyy hyvin tuolla mukana ja mulla on tää ihan löysällä kylläkin, että hyvä liikkuvuus ja silleen. Se on kyllä vähän preferenssikysymys, miten sitä takkia pidetään päällä, mutta tyhjät jaarittelut sikseen, niin hyvä takki, niin kestävä. Mulla on nämä ollut kato jo silloin pari vuotta sitten nämä kaikki kamppeet ja hyvin on kestänyt. Ja joo, tässä takia se on hyvä, että mä tykkään tästä, kun tässä on tämä kaulus tämmönen erilainen, tai tämmönen, että se on suora ja nousee tähän korkealle, niin se peittää hyvin tuon niskan, niin sitten kun mä laitan kypärän tähän päähän, niin sitten me yleensä en käytä pelkkää puffia täällä alla. Ja veen sen sitten tuohon suun suojaksi, kun ajan. Että harvoin käytän koko kypärälakkia, koska no, siinä on vähän semmoinen hauska selitys, että pysyy kun pää on paljaana, tai onhan siellä nyt hiukset päässä, mutta pää paljaana kypärässä, niin se kosteus siirtyy paremmin siitä pois.
Ja sitten tota, niin, lasit menee suoraan ihoa vasten, niin ei pääse huurtuun niin helposti. Sitten mulla onkin sitten yksi vinkki toisessa videossa, niin odotellaan siihen. Ja katsotaan sitten, mikä se on se minun kypärä. Makia tämmönen punainen. Tämmönen punamusta. Tämä on hiilikuitua. On tosi keveä. Tämä taitaa olla alle kilon tämmönen alkupaino. Me sanoin sitä alkupainoksi, koska sitten kun minä otan siihen GoPron kiinni tuohon, niin, niin sitä tulee sitten vähän raskaampi. Niin se on mukava, kun se on aluksi keviä. Tässä on tuota, hyvä tämä nenäsuoja tämmönen, tai siinä on valmistuminen vähän nenäsuoja. Ja sitten kun tulee siihen ajolla sit, niin ei nenääkään tuule ollenkaan. Niin. Tämä on niin tosi hyvä kypärä ollut. Ja no ei tässä oikeastaan yksi huono puoli tähän on sanottavaksi, niin että tässä on tuo tupla D-rengas lukitus. Kun nykyisin niitä käytetään jo fitlockia, sitä magneettilukitusta, mikä olisi kyllä kätevämpi, mutta siihen sitä jos saa käyttää jo, niin, niin se mennään aika näppärästi päälle pakkasellakin. Ja tämähän on tuota, niin, kelekkailuun tarkoitettu kypärä, niin tässä ei pää paleile ollenkaan. Ei ainakaan mulle paleillu kertaakaan, vaikka ei kypärälakkia käytäkään. Käymään läpi niitä hanskoja ja ajolaseja, niin, niin niitä on niin monia erilaisia ja monta, niin mukavampi katsoa tuossa sisällä, niin mennäänpä tuohon toimistoon istumaan. Oi, katos. Sähän aika vierähti ihan tuossa samalla, kun tänne lennettiin. Herran Jumala. Hiukset on lähtenyt ja parta on siisti ja perkele 2 viikkoa kuluu tuossa välissä. Herran Jumala, on se hauska, miten tuo aika kuluu, kun kuvasin sitä videota silloin ulkona ja no sitten tuli muuta tekemistä. Ja sitten nyt on itse asiassa lauantai, niin vierähti tasan 2 viikkoa siitä. Niin. Mutta ei mitään, jatketaanpa taas ja käydäänpä läpi sitten tuota niin, mitä ajolaseja me käytetään ja mitä hanskoja, niin aloitetaanpa ajolaseista. Hetkinen muuten, nyt ennen kuin mennään vielä ihan asioita edelle, niin tuli mieleen, että en käynyt läpi, että me käytän tämmösiä ohutta fleece-kerrostoa, jos on kans jotakin 20 pakkasta, jotka on housut, ja sitten on tuommoinen paita, ja sitten paijassa on tuommoinen pitkä kaulus. Pitkä kaulus, niin tuota, on mukava, ja näitä me käytän silloin, kun on, oho, ei tuohon patterin päälle, sehän pallaa koko kämpi. Mutta joo, tuota niin, käytän niitä semmoista ohutta fleece-kerrastoa normikerraston päällä, tai ne oikeastaan suojien päällä on nuo fleeceit, niin, niin silloin kun on, no, tuntuu, että on vähän kylmä. Ja nuo mulla oikeastaan kulkee aina mukana kelekassa tuota laukussa tai repuussa, niin saa sitten päivän aikana nakata päälle tai pois, jos tulee kuuma. Mutta sitten käymme niitä laseja läpi, eli nämä on ne lasit, mitä minä eniten käytän. On tutut varmaankin, tein silloin toissa talvena tein sen videon niistä ajolaseista, niin nämä on tuota ne 509 Master of Turnsin Signature-jutskat. Näissä on tuo vihreä kölinssi. Näillä näkee oikeastaan joka kelillä hyvin. Nämä on niinku ne minun go-to-lasit, eli käytän melkein aina. Sitten toiseksi paras on tämä Oakley Flight Deck, missä on tämä punainen linssi. Tämä on tosi hyvä silloin aurinkoisilla keleillä. Tätä käytän. Ja tuohon muuten vielä semmonen hyvä näihin Oakleyhin ainakin, että silmälasit mahtuu alle hyvin. Että silloin kun itsekin ajanut silmälaseilla, niin mahtuu hyvin alle. Sitten on nämä Jetwearin lasit. Nämä on tuota, en muista mitä mallia nämä oli, mutta me laitan linkit alle. Niin. Näissä on tämmönen vähän vihreä, tummempi vihreä linssi. Ja kieltämättä en ole näitä kyllä käyttänyt montaa kertaa, niin nämä ei oikein istu tiukasti kasvoille. Pitäisi varmaan ehkä käyttää enemmän, niin ehkä ne sitten alkaa sopimaankin. Ehkä tänä talvena sitten käytän näitäkin. Ajan sissään ja kokeilen. Ja sitten on vaan 100% tämmöiset yhdet kirkkaat linssit. Se on kirkas linssi, niin tuota niin. Nämä on vähän niinku, kun mulla on lasejakin mukana aina kun ajaa, niin ehkä yhdet niinku varapari. Että jos menee lummeen tai jäätyy, niin on sitten varapari. Sitten niitä hanskoja, niin niitä on tuota näitä Jetwearin Empire-hanskoja, mulla on 2 paria. Tää on tämmönen perushanska, lyhyt, mikä se on, kaulus tai hiha, osa lämpimiä hanskoja. Nää on, näissä se otetuntuma ei ole niin hyvä, kun nää on semmosia paksuja. Ja siihen mulla sitten on, nää on tuota vanhat hanskat, nää on Team Arcticin tämmöset neopreenihanskat, niin näissä on ohkainen tämä kämmen osa. Niin saa hyvän tuntuman sitten. Ja sitten mulla pitäisi olla niitä enemmän niitä neopreenihanskoja, mutta en niitä löytänyt nyt. Ne osaakin hyvässä tallessa. Ja sitten sain tämmöset synttärilähäksi tämmöset klimin, mitkä menee ihan, missä on pitkä hiha, menee tuota vaikka takin päälle.
ja sitten äkkiä tuosta kiristyy kiinni, niin ei mene lumi sisään. Näissä on samanlainen tuo kämmenpinta tuossa jetveareissa, mahkanen, valmiiksi tuommoinen muoto on laitettu. Kävin näillä ajamassa tuolla 5900 tuossa toissa viikonloppuna vissiin, vai viime viikonloppuna. Oli 25 pakkasta ja ihan hyvin tuntui tarkiavan ja näitäkin tulee sitten käytettyä tänä talvella. Ja. Eipä mulla siinä oikeastaan muuta sitten enää ollutkaan. Videon alussa tosiaan, niin olin tuossa ulkona kuvaamassa, niin mulla oli apuna tämmönen Lumoniten Leader DX5000 kypärävalo. Tätä käytin siinä, mulla oli se kolmijalassa pystyssä maassa ja se hohkasi sitten meikään päin, niin sai sillä vähän semmoista lisää valoa siihen. Ja tästä tulee sitten testivideoa ja kun päässään edes ajamaan kelekalla ja tulisi se kelekka, niin valostore.fi oli erittäin ystävällinen ja päästiin yhteistyöhön, niin saatiin tämmönen lamppu ja siihen sitten sopiva akkuliivi, mutta käydään niitä paremmin läpi sitten erillisessä videossa. Jos ajovarusteista tulee jotakin kysyttävää, saa kysyä Instagramissa tai sitten YouTubessa, laittaa kommenttia tuohon alas. Nämähän on vaan niinku semmoisia, mitä mie käytän. Eli kaikilla omat preferenssit ja semmoset, niin... Mutta näillä ainakin pääsee sille alkuun, jos miettii, että mitä tarvii kelkkailussa. Tietenkään ne suojat ei ole pakollisia, mutta onhan ne mukava olla. Polvisuojat ja rintapanssari, jos ajelee puissa tai jossakin puitten seassa. Eipä mulla oikeastaan tähän sitten muuta kuin, että hyvää jatkoa ja toivottavasti tulee kelekkakin mulle pian. Nyt on kuitenkin joulukuun, mikäs nyt on, kohta puoliväli, niin toivotaan, että tulee. Mä oon kattonut Instagramista, että My Name's Juhanilla oli tullut tuonne Kaaliksiin kelekka jo, Polaris. Niin se on aika lähellä niin tätä Suomen rajaa jo. Luulisin, että niitä kohta alkaa putoilemaan tännekin. Mutta ei mitään, nähdään seuraavassa videossa.